Joo, tosiaan mun nimeni on Tanja Hirsovits ja edustan tässä kohtaa nyt sitten Terveyden ja hyvinvoinnin laitosta ja Sokra-koordinaatiohanketta. Ja meidän tehtävänä on innovoida, eli viritellä uusia hankkeita, tukea käynnissä olevia hankkeita ja sitten myös auttaa hankkeiden loppuvaiheessa tämän toiminnan juurruttamisessa. Ja tällä hetkellä Suomessa on jo noin 170 ESR-rahoitteista hanketta. Ja kiitoksia ihan älyttömästi, että sain tulla puhumaan tänne. Ja mä oon todella iloinen, että OK-hanke on nyt tässä pisteessä, että noin paljon hyviä isoja asioita on kerrottavana osallisuudesta ja sen vahvistamisesta eri muodoissaan. Tämä on juuri sitä arjen osallisuutta, mikä on sitä kaikista tärkeintä ja ydinasiaa, joka on edellytys kaikkeen muuhun osallistumiseen yhteiskunnassa. Jos ajatellaan, mitä aamulla kuultiin Anna-Maria Isolan puheesta, niin ehkä tässä kiteytyy konkretiaa siitä, mitä Amin sanoissa teoreettisesti puhuttiin. Kiitoksia siis jo tässä kohtaa teidän hankkeellenne toteutuksesta. Eli opioidikorvaushoidon kokonaisvaltaista kuntoutumista rakentamassa, niin voidaan ajatella, että me ollaan puhuttu varmaan, tai te olette puhuneet, en ollut eilen kuuntelemassa, mutta ammatillisesta kuntoutumisesta siinä mielessä, että ammattilaiset on tukemassa kuntoutumista lääkkeellisen osan puolesta. Tietysti korvaushoidossa se on keskeistä. Psykososiaalinen kuntoutus on lakisääteistä, mutta kuten ollaan tässä päivien aikana todettu, niin se toteutuu joissain paikoissa ja osassa paikoista. Sitten sitä ei ole kovin tarkasti kytketty sitä psykososiaalista osuutta lainkaan siihen lääkkeiden jakoon ja sitä tarvitsisi kehittää. Sitten ihan somaattinen hoito, monenlaiset vaivat, hivit ja muut, joita tulee hoitaa siinä korvaushoidon rinnalla, on mukana psykiatrinen hoito. Jotkut saa pitkääkin terapiaa, mutta erittäin harvassa varmaan on sellaiset ihmiset, jotka tänä päivänä pääsevät monen hoidon piiriin yhtä aikaa valitettavasti. Mutta sitten tämä kansalais- ja järjestötoiminta on tämä toinen puoli. Eli jos puhutaan palveluosallisuudesta ja palvelussaolosta, niin sitten tämä toinen puoli on kokonaan sitä osallisuutta omasta elämästä, jota tukee sitten tämä vertaistuki, harrastustoiminta ja muu mielekäs tekeminen. Ja nyt jos mä kuulin oikein, niin OK-hankkeessa on lähdetty miettimään vahvasti sitä, mikä on se osallisuuden muoto, että päästäisiin tarrautumaan kiinni siihen omaan elämään uudella tavalla, jalkautumaan sinne elämään, mitä haluaa sitten loppuelämän viettää tavalla tai toisella tai poluttautua jonnekin. Eli tämä toiminta tulee nostaa näkyväksi. Jos mä ajattelen monia muita vaivoja, on sitten kyse diabeteksestä, verenpainetaudista, syövänhoidosta tai jostakin muusta, niin on vahvoja järjestöjä, jotka ajaa tietyn sairausryhmän asiaa ja myös vaikuttaa yhteiskunnallisesti sitten asioiden edistämiseksi. Nyt korvaushoidon osalta me ollaan aika pienissä mittakaavoissa vielä täällä Suomessa sen osalta, että ei ole semmoista yhtenäistä voimaa, joka nyt joka maakunnassa ottaisi asiaa eteenpäin ja valvoisi ikään kuin sitä, että mitenkä hoito eri puolilla maata toteutuu. Tässä OK-hankkeessa on lähdetty, niin kuin tuossa Airi ja Teemu puhuivat, niin mallintamaan sitä, että mitä tällä hetkellä tapahtuu ja millä tavalla voitaisiin yhdistää tätä olemassa olevaa hoitoa ja taata ikään kuin laatua, lakisääteistäkin laatua tässä maassa. No, tämä kaikki tuottaa siis sitä arjen hallintaa, joka motivoi itsehoitoon, itsestään huolehtimiseen, muista huolehtimiseen ja poluttaa kohti sitten sinne parempia elämän tulokulmia, kukin omalla tavalla. Eli tämä on se lähtökohta. Jos ajatellaan nyt sitten hankkeen rahoittamisen työtä, niin tässä on nyt esimerkkejä siitä, millä tavalla hoitoa rahoitetaan. Eli kyllä puhutaan sote-palveluista. Ja jos ajatellaan sinne vuoteen 2019, me ollaan uuden kynnyksellä, niin nyt on ikään kuin ovet auki ja kaikki levällään, niin myös meillä on mahdollisuus kenties sitten vaikuttaa siihen, millaisia rakenteita
tullaan viemään eteenpäin siellä maakuntatasolla ja minkälaisia palvelukokonaisuuksia sitten me halutaan ajaa eteenpäin eri puolilla Suomea. Eli valtio rahoittaa jotakin, tulevaisuudessa sitten maakunnat ohjaa sitä rahaa alueelleen ja kuntiin jää se hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen, mikä ei todellakaan ole mikään vähäpätöinen osuus nyt sitten tässä mielekkään tekemisen osallisuuden tematiikan äärellä. Eli jos ajatellaan sitä itse vaikka terveydenhuollollista tulokulmaa, lääkkeiden jakoa, niin mikä jää sitten sinne kuntiin sitoutettavaksi toiminnaksi, kun ihmiset kuitenkin elää kunnissa, ei siellä maakunnissa. Millä rahalla sitä toteututaan? Eli nyt sitten mukaan tulisi laskea myös kenties nämä raha-automaattiyhdistyksen rahoitukset, joita järjestöpuolella paljon tehdään sillä rahalla. Nehän tulee muuttumaan nyt sitten jatkossa myös STM-alaisuuteen yhä tiiviimmin. Ja rahapeliyhtiöt myös yhdistää toimintaansa voimavarojaan ja sillä tavalla sielläkin on isot muutokset käynnissä. Eli Rahiksen osuus voi olla myös hankkeissa oma rahoitusosuutta jo tällä hetkellä. Katsotaan, mitä tulevaisuus sitten käytännössä näyttää olevan, kun hankerahoituksia on haettu ja päätöksiä alkaa sitten satelemaan siitä, että onko se osunut kohdalleen se raha-automaattiyhdistyksen tuki plus sitten tämä ESR-rahoitteinen tuki. Ja nyt me menemme hetkeksi aikaa sitten tuonne Euroopan sosiaalirahaston tukipalikoihin, että jos teillä on kiinnostusta esimerkiksi näitä sisarhankkeita nyt sitten viritellä eri puolille Suomea tämän OK-hankkeen rinnalle ja jatkoksi. Sitten tuolla säätiö vielä jäi sanomatta, niin säätiöillähän on myös kehittämisrahaa. Esimerkiksi tämmöinen kuin Me-säätiö niin on iso rahoittaja ja miettii tulevaisuuden hyvinvointiyhteiskunnan rakenteita ja myös sieltä kautta kannattaa selvitellä rahoituksia. Tämä oli yksi esimerkki säätiöstä. Mutta mistä on kyse Suomen rakennerahasto-ohjelmassa kestävää kasvua ja työtä 2014-2020? Kysehän on siis rahastosta tai rahasta, joka on ohjattua Euroopan tasolta. Ja Suomessa sitten tätä ESR-rahoitusta jaadaan sekä sosiaali- ja terveysministeriön alaisuudesta valtakunnallisiin hankkeisiin, niin kuin OK-hanke on, eli tämä toimintalinja vitonen täällä. Ja sitten suuri osa tästä rahoituksesta kuitenkin ohjautuu rakennerahasto elyjen kautta. Eli teillä maakunnissa on ELY-keskukset, jotka on sitten lyöttäytynyt tämmöisiin rakennerahastoryppäisiin, joita on 4. He sitten määrittävät sitä, mitkä hankkeet alueelle sitten saavat rahoitusta. Ja tämä rahoitus kierretään nyt sitten jokaisen alue-ELY-keskuksen kautta plus sitten vielä maakuntien yhteistyöryhmiin tai sihteeristöjen kautta, eli pitkän päätöskaavan mukaisesti. Mutta se tarkoittaa sitä, että jos alueelle haetaan rahoitusta, niin kannattaa ehdottomasti lukea vaikka se oma maakunnan alueen strategia ja miettiä, että millä tavalla tämä meidän hanke ja osallisuuden edistämisen poluttaminen kytkeytyy mihinkin kohtaan siellä alueen strategiossa ja vaikkapa hyvinvointikertomuksissa, jotka tulee vahvistamaan voimiaan nyt tulevalla kaudella. Mutta kyse siis on toimintalinjasta 5, sosiaalinen osallisuus ja köyhyyden torjunta, eli tuo alin kohta tuolla. Ja ehtona tähän rahoitukseen on se, että se toiminta kohdistuu työelämän ulkopuolella olevien työ- ja toimintakyvyn parantamiseen. Jos verrataan tätä rahoitusta tuonne toimintalinja 3, niin se on semmoista rahaa, mikä vahvistaa sitten taas sitä, että ihminen pääsee jo vapaille työmarkkinoille. Eli semmoinen porukka, joka tarvitsee apua esimerkiksi päivitetyn CV:n rakentamiseen tai jotakin tiettyjä yksittäisiä valmennuksia ja sitä kautta pääsee työelämään, niin silloin kannattaa keskittyä tuonne toimintalinja 3. Tai sitten toimintalinja 4 on sitten taas OKM-alaista rahaa osittain se valtakunnallinen osuus ja sitten osa ELYjen kautta, niin kuin tämä toimintalinja 5. Mutta siinä kohtaa on taas kyse enemmän opinto
poluttamisesta. Joten jos puhutaan opioidikorvaushoidon kehittämisestä, niin erityisesti mainitsisin tuon toimintalinjan vitosen, josta nyt tämä OK-hankekin rahoitusta on saanut. Mennään sinne siis pikkusen tarkemmin seuraavassa. Eli kenelle tämä toimintalinjan vitonen nyt sitten on? Se on noin 20% tästä koko potista. Ja se on tarkoitettu heikoimmassa työmarkkina-asemassa oleville ja sellaisille ihmisille, joiden sosiaalinen osallisuus on uhatuin. Eli tarkoittaa sitä, että se vapaille työmarkkinoille pääsy on todella kaukainen haave. Tarvitaan monenlaisia toimia, sosiaalista kuntoutumista, terveydenhuollollisia toimenpiteitä ja monenmoisia ennen kuin sitten sinne kenties sinne pääsee sinne työelämän syrjään kiinni. Kohderyhminä mainitaan tällaiset etniset vähemmistöt, kuten maahanmuuttajat, joilla on kielitaito kovin huono eikä aiempaa koulutusta, nuoret riskiryhmästä, eli nuoret, jotka on vaikka jäänyt peruskoulun jälkeen pois opinnoille, ettei ole päässyt seuraaviin tai opintoihin jatkamaan tai työelämään. Romaanit on erityisenä ryhmänä, heidän työllisyystilanteensa on kovasti huonompi kuin muiden tilastojen perusteella, ja Suomessa onkin useita romaanihankkeita käynnissä parhaillaan. Vajaakuntoisista puhutaan silloin, kun on joku somaattinen häiriö tai sitten vamma, jonka vuoksi ei voi ihan täydellä työmarkkinalla tai työmarkkinoille sitten 100% päästä. Sitten pitkäaikaissairaat ja tässä kohtaa nyt sitten päihde- ja mielenterveysongelmista kärsivät on mainittu erikseen. Sitten esimerkiksi vammaisten osalta on käynnissä hanke semmoinen kuin osallisuutta osuuskunnista, jossa on lähdetty miettimään, että millä tavalla vammaiset vois työllistyä osuuskuntatoiminnan kautta ja he kouluttaa osuuskuntatyöhön. Ja tämäkin voisi olla yksi semmoinen ajatus myös opioidikorvaushoidon kehittämishankkeen osatoteutukseen, kenties johonkin paikkakunnalle kokeiluun, että millä tavalla joku osuuskuntatoiminta voisi edistää vaikka työllisyyspoluilla kulkua. Sitten on hankkeita, joissa on erityisen ikääntyneitä, eli käy jäänyt vaikka vajaa 60-vuotiaana työttömäksi ja sitten on kovin vaikea päästä enää työsyrjään kiinni ikärasismin takia. Sitten mennään vähän eteenpäin. Tuleeko välimusiikkia? Hyvä. Okei, tavoitteena työllisyys- ja toimintakyvyn parantaminen ja osallistujien työllisyyspoluilla eteneminen edelleenkin. Eli halutaan, että osallisuus kasvaa ja hyvinvointi kasvaa. No millä sitä sitten mitataan? Ja siitä tässä olikin parilla sanalla, niin esimerkiksi valtakunnallisten hankkeiden osalta semmoinen kuin Solmu-hanke, joka on Työterveyslaitoksen ESR-rahoitteinen hanke, niin on kehittämässä mittaria, jolla nyt sitten tätä työ- ja toimintakykyä voisi arvioida. On huomioitava kuitenkin, että se mittari on kehitteillä, siinä on tulossa tai tullut jo kakkosversio, mutta että se semmoinen satsaus, että lähdetään oikeasti jokaisen ihmisen osalta mittaamaan 10-sivuisella mittarilla sitä voimavaraa ja työllisyyskuntoisuutta sekä jonkun toiminnan alkuvaiheessa että loppuvaiheessa, niin se on toki ehkä laskettava myös jo sinne hankkeen suunnitteluvaiheen prosessiin resurssiksi, että se ei tapahdu itsestään, jos 1,5 tuntia per ihminen menee siihen aikaiseen haastatteluun. Toki voi miettiä myös tämmöisiä ryhmäkuvioita ja nimenomaan myös osallistavia ja kokemusasiantuntijuutta hyödyntäviä tapoja täyttää sitä mittaria. Mutta kuten sanottu, niin Solmu-hanke sitten kouluttaa ne tahot, jotka haluavat sen mittarin ottaa käyttöön, ja se on ilmainen mittari sitten kaikille kehittämishankkeen toimijoille.
mitä sitten mitataan, mitä muita indikaattoreita, eli jos ajatellaan, että ihmisen vointi, hyvinvointi ja osallisuus kasvaa hankkeen aikana yksilökeskeisesti, niin se on yksi tapa mitata. Toki sitten täytyy miettiä, että mitä muuta se tuottaa se hanke toimintana. Ja tässä heittäisinkin justin palloa teille, esimerkiksi OK-hankkeen toimijoille, joissa tehdään yhteisöllistä työtä. Millä tavalla me voitaisiin kehittää sitä hyvinvoinnin mittaamista, mikä tapahtuu yhteisöissä? Miten me voitaisiin mitata niin, että me voitaisiin osoittaa rahoittajille ja toimijoille, että hei, tämä on hyvä, tärkeä juttu. Ja tämä täällä oleva henki tai tapa toimia edistää jotenkin laajemmin sitä hyvinvointia kuin vain yksilötason hyvinvointia. Onko teillä vastauksia tähän? Ei vielä. Katsotaan hankkeen loppuvaiheessa. Mutta haastan teidät nimenomaan tämmöiseen yhteisölliseen. Puhutaan diagnooseista, että ne on aina yksilöillä, niin tässä myös niin kuin hyvässä ja pahassa, niin myös yhteiset voi olla sen hyvän tuottajia tai sitten ikävän mielen tai tämmöisen huonon kierteen tuottajia, että kenen seurassa me ollaan ja mikä meille, miten me vietetään meidän aikaa. No miten? Eli tässä on tullut taas teidän osahanke toteuttajina tosi hyviä esimerkkejä käytännössä siitä, mitä se kehittämistyöhankkeessa ESR-toimintalinjan vitosessa voi olla. Eli se on koulutuspalveluiden kehittämistä, sosiaali- ja terveydenhuollon toimintamallien kehittämistä, asiakasosallisuuden edistämistä hyvin laajasti eri tavoin, moniammatillisen yhteistyön virittämistä, varhaisen puuttumisen mallien luomista, matalan kynnyksen palveluiden kehittämistä, jalkautuvaa toimintaa, terveys- ja hyvinvointikioskien rakentamista, löytävää, etsivää, verkottavaa työtä, uusien kumppanuuksien löytämistä ja mallintamista, että millä tavalla ihmiset voisivat siirtyä palvelusta tai toiminnasta toiseen. Se voi olla maahanmuuttajien palveluiden kehittämistä, mutta se tarkoittaa myös sitä, että silloin mietitään, että millä tavalla sekä kantaväestö että maahanmuuttajat voi löytää toisensa. Tässä voisi ajatella, että opintokorvaushoidon asiakkaat saattaa olla kovin pienissä piireissä ja niinpä sitten olisikin tarkoituksenmukaista löytää uusia yhteisiä piirejä tekemistä, on se sitten taiteen tai kulttuurin parista, niin kuin tässä maalaustaiteen esimerkkiä esitteessä näkyy, niin jotenkin se, että löytääkin aivan uuden yhteisön jostakin taide- ja kulttuuritoiminnan piiristä, valokuvauksen piiristä, tanssin, elokuvan piiristä. Esimerkiksi Tenho-hanke, josta tuossa mainittiin aamupäivällä, niin tekee nimenomaan kulttuurityötä. On sirkusta, on elokuvaa, on tanssia, voimaannuttavaa valokuvauksen toimintaa ja niin edelleen. Eli myös semmoista toimintaa voidaan rahoittaa ESR-rahoitteisessa hankkeessa, mikä ei suoraan ole jatko työelämään, vaan lähdetään laajentamaan sitä toimintaa. Sokran sivulta eli www.thl.fi/sokra löytyy hankekartta eli Suomi-kartta sitten siitä jokaisesta hankkeesta paikannettu, että missä eri puolilla Suomea näitä hankkeita on ja ovatko ne keltaisella eli tämmöisiä valtakunnallisten hankkeiden osahankkeita, eli valtakunnallisia hankkeita on noin 15 hanketta käynnissä ja niillä kaikilla on useita osahankkeita tai sitten niin, että niiden toiminta toteutuu laajasti koko Suomen alueelle esimerkiksi tiedon välittämisen keinoin tai kouluttamisen keinoin. Ja sitten nämä punaiset tuolla kartalla on niitä pikkuhankkeita tai paikallisia ELY-keskusten rahoittamia hankkeita. Eli käykää tsekkaamassa, että missä päin on lähin teidän alueella tämmöinen hanke ja sieltä löytyy sitten kuvauksia eurojärjestelmästä tai kikkaamalla niin ihan Googlen kautta sitten niistä hankkeista. Paljonko tässä on rahaa kiinni? Noin 200 miljoonaa on jaossa tällä rahoituskaudella, eli ei mikään ihan pikkunen potti. Ja sillä tavalla kannattaa olla hereillä. Tällä hetkellä on noin
85-90 miljoonaa jo kiinnitetty tähän hanketyöhön. Ja sillä tavalla osa kun on kiinnitetty, niin tarkoittaa sitä, että hankkeet on käynnissä. Ja jos ne menee hyvin eikä ole syytä sitten jättää rahoittamatta loppuhanketta, niin saavat viettää sitten loppuajan sen rahoituksen parissa piirissä. Mihin näitä hankkeita on paikannettu, niin eri puolilla Suomea, tämä on vähän eri aikakausina otettu näitä ajoja, mutta tämän syksyn tilanteen pohjalta on tämä kuva. Eli silloin oli vielä alkusyksystä 13 valtakunnallista hanketta. Itä- ja Pohjois-Suomessa on pikkusen enemmän rahaa tiedossa tai käytössä, ja sillä tavalla myös siellä on ehkä helpompi saada sitten tämmöisiä sisarhankkeita myös rahoitettua kuin sitten ihan eteläisimmässä Suomessa ja Länsi-Suomessa. Mutta kannattaa viritellä, jos siltä tuntuu. Ketkä hankkeita voi sitten toteuttaa? Niin kansalaisjärjestöt voi olla hakemassa, kunnat on toisena erittäin isona toimijaporukkana, joka on hakemassa rahoitusta, oppilaitokset, ammattikorkeat esimerkiksi. Sitten tutkimuslaitoksia on muutama, yrityksiä ja seurakuntia, mutta pääosa on kansalaisjärjestö ja kuntavetoisia hankekokonaisuuksia. Ja miten tätä rahaa on kohdennettu, niin kansalaistoimijalähtöiseen kehittämiseen, eli tarkoittaa sitä, että kansalaiset tuottaa hyvinvointia edistävää toiminnallista pienimuotoista tapahtumatoimintaa tai virityksiä, kulttuuritapahtumia ja niin edelleen, niin niitä on jonkun verran tullut lisää. Ja myös tämmöisiä sateenvarjohankkeita, joissa sitten jaetaan pienemmille järjestöille vielä lisäpotteja, niin niitä on tullut jonkun verran lisää. Niistä kannattaa kysyä sitten omilta alueiltaan tai meiltä Sokran koordinaattoreita, että missä niitä on käynnissä ja mistä voisi myös tämmöisiä pikkupotteja hakea lisää. Sitten syrjintä- ja huono-osaisuutta kokevia ryhmiä rahoitetaan jonkun verran. Se oli juuri nämä maahanmuuttajat tai vammaiset ja muut ryhmät, joilla on erityisvaikeuksia päästä työmarkkinoille. Nuoret on yksi kohderyhmä ja sitten heikommassa työmarkkina-asemassa olevat kokonaisuudet. Eli juurikin tämmöinen rakennetyöttömyys esimerkiksi tuolla maaseutualueella on yhä kasvava ongelma. Ja nyt sitten mennään siihen, että kuinka monta kiinnostaisi teistä nyt sitten ylipäätänsä tämmöinen hanketyö tai hankevirittely. Niin, joita kiinnostaa tämmöinen hankevirittely, niin voipi tulla tämän esityksen jälkeen tähän mun luokse, niin voidaan tarvittavissa jo tässä vaihtaa yhteystietoja. Toki voitte sitten ottaa tästä kohtaa noita yhteystietoja myös minulta muuten, tai käydä tsekkaamassa sieltä nettisivulta, että mistä päin Suomea olettekin, niin sitten oman koordinaattorin kautta myös lisätietoa. Eli ajatus siitä, että pohti ylipäänsä, että onko meillä OK-hankkeen osahanketoimintaa alueella, missä olen, tai jotakin päihdetyön, mielenterveystyön tai muuta kehittämistä, johon voisi kytkeä tätä ESR-rahoitusta. Ja sitten rakennerahastot.fi-sivusto on semmoinen paikka, missä on rahoittajan antamaa tietoa tästä rahoituksesta. Sieltä kannattaa se mustaa valkoisella tieto käydä hakemassa. Eli THL:n Sokra-koordinaatio ei ole rahoittaja. Me olemme toimijoita, jotka toimitaan rahoittajien ja hanketoimijoiden ja sidosryhmien välimaastossa. Eli jos meidän kanssa virittelee hanketta, mutta ei halua vierustoverille kertoa, että sellaista hanketta ollaan virittelemässä, niin me ei myöskään niitä täällä tuoda missään julki, että jossa on vireillä hanke. Mutta se, mitä kannattaa tehdä, niin toki ottaa laajapohjainen joukko sitten kehittäjiä mukaan, sitten ne vierustoveritkin, ja lähteä miettimään yhdessä, että mikä se oman alueen kehittämistarve on. Eli tällä hetkellä, kun oli niitä hankkeita jo noin 170, niin RR-tietopalvelusta järjestelmästä löytyy jokaisesta hankkeesta rahoittajan toimesta jo tietoa, ja myös Sokran sivuilla
löytyy se linkki, mistä pääsee jo näihin kaikkiin toimintalinja vitosen hankkeisiin, eli mitä kaikkea kiinnostavaa jo tapahtuu tällä hetkellä Suomessa. Sitten tässä vaan ehdotus siitä, että jos nyt kiinnostaa tämmöinen hankkeen hakeminen, niin 30. viimeisin hakuhan päättyi, mutta tulevaisuudessa rahoittaja tulee avaamaan myös uudestaan näitä hakuja. Eli se tarkoittaa sitä, että alueiden elyt sieltä rakennerahastot.fi-sivulta avaa aluehakuja todennäköisesti Itä- ja Pohjois-Suomessa, mahdollisesti Etelä- ja Länsi-Suomen alueella jo tuossa joulun jälkeen. Mutta varmuutta siitä, missä kaikissa maakunnissa se tulee olemaan auki, niin en voi tässä sanoa ennen kuin se lukee siellä rakennerahastosivustoilla. Mutta sieltä kannattaa tsekata. Eli seuraava on jo siis joka tapauksessa jossain päin Suomeen joulun jälkeen, ja se päättyy tuossa maaliskuun alkupuolella. Samaten sosiaali- ja terveysministeriö on avaamassa haun jossakin kohtaa tulevaisuudessa, toivon mukaan tässä seuraavien kuukausien aikana, eli kannattaa olla tarkkana, milloin se haku avautuu. Ja silloin, jos hakee tämmöistä valtakunnallista rahoitusta, niin myös hankkeen pitää toimia valtakunnallisesti. Eli jos te haette nyt OK-hankkeen rinnalle sisarhanketta jotakin pienempää, niin älkää hakeko silloin valtakunnallisesta hausta, tuskin nimittäin saatte kahta rinnakkain tämmöisen yhteen opioiden korvaushoidon tematiikkaan. Hankkeiden kesto on 1-3 vuotta. Kannattaa miettiä, kuinka pitkään aikoo kehittää. Oma rahoitusosuutta tarvitaan jokaiseen hankkeeseen. Eli sitten jos esimerkiksi haluaa kunnan mukaan, niin kannattaa olla ajoissa liikkeellä, käydä virittämässä ja katsomassa, että milloin kuntien tärkeät kokoukset pidetään, jotta päätökset siitä omarahoitusosuudesta, joka on noin 25%, niin saa myöskin sinne budjettiin ajoissa tietoa. Ja sitten SOKRA todellakin auttaa myös siinä, että keitä kumppaneita kannattaa ottaa mukaan, minkälaisia hankkeita on jo käynnissä, mitä kannattaa huomioida, kun lähdetään hakemaan sitä rahoitusta. Ja Pohjois- ja Itä-Suomessa koordinaattorit jonkun verran myös sparraa hankkeita, eli sitten tarjoaa taustatietoa ja neuvottelee elyjenkin kanssa niistä hankkeista, mutta se on ehkä kuitenkin ensisijaisesti aina hankkeen hakijan tehtävä. Mutta SOKRA-koordinaattorin kun pyytää mukaan, niin saa sen tiedon, mitä on käsillä ja kenties vähän enemmänkin sitten ainakin alkuun. Tuosta mä hyppään yli. Nämä on Amin kertomia asioita jo. Ja tässä on meidän SOKRA-koordinaatiosta. Ihan mitä juuri kerroinkin, eli tämäkin on yksi ESR-rahoitteinen hanke itsessään, ja meillä päättyy ensimmäinen rahoituskausi ensi vuoden syksynä, että toivon mukaan saadaan jatkokautta, että me voidaan myös jatkossa tukea sitten hankehakijoita hankkeiden toteuttamiseen ja virittämiseen. Et 2020 loppuu tämä rakennerahastokausi. Noin. Kysykää ihmeessä. Tässä kohtaa onko yleisiä kysymyksiä, joita haluaa avoimeen keskusteluun vai mitenkä kannattaa? Ehkä me jätetään ne sulle sitten henkilökohtaisesti.